Tässä videossa me katsotaan, että kuka antaa mulle kamaa, että mä annan sille itse niinku sitten rahaa. Hei moi, saaks mä kamaa? Mä aloitin just. Hei, saaks mä kamaa? Mä aloitin just. Hei, sait se joka järjäsi tuolla... Tiimi on täynnä. Hei, et haluatko sä, että mä annan sulle rahaa Akseli Gamer? Ai mitä? Haluatko sä, että mä annan sulle rahaa? Joo. Okei, mä annan sulle Etkä ihan äsken aloittaa. No niin, tulkaa nyt tähän tiimiin. Joo. Mä laitan sulle yhden. Laita kautta tiim. Joo. Join. Joo. Mi bombo. Niin bomba, okei. Sitten 3 metriä vaan. Joo. Jes, noin, hyvä. Ja sama yhteydessä. Hei, tossa sulla on vähän iloa, kun autat aloittelijoita. Oho. Ole hyvä. Lähdetään kaikki. Hei, voiko joku antaa mulle rahaa? Hei, mäkin aloitin just tänään. Jätkä, aloittiko säkin? Saaks mä rahaa? No, mulla on siis 20 tonnia, jotka on mulle annettu, niin mä en tiedä paljon se on, niin pitää serkuloida. Se on ihan sikanaa. Saaks mä rahaa? Noin, ja sitten mitä? En mä Minkä väri? Vaikka punan. No, mä kokeilla suoraan. Mistä mä näen, että mistä mä näen sen? Se real X saanko kamaa, kun mä aloitin just äsken. Ai minä? Niin, sä voit sä antaa mulle kamaa. No voit sä antaa mulle vähän rahaa. Kenelle? Ei mulle. Akseli_gamer. Hauki, saaks me jotain kamaa? Mä aloitin just. Eli saa sä et aloittaa just. Mä näen profiilista. Tiedätkö mitä haluaa? Sä oot varmaan pelannut tätä aika kauan. Tuli jyrä, saanks mä kamaa tai rahaa? Hei, mä aloitin tänään, mä en aina tätä serveriä. Sulle ei mitään sanottavaa. No joo. Joo, näytä. Otetaanko 1v1? Mä vedän tiimikamat tekoon. Mulla on 2 tonnia. Hei, voit sä antaa ees 100 mulle? Hei, The Real XXX. Voit sä antaa mulle ees 100? Hei, mikä sun nimi on? Akseli. _gamer. Akseli Gamer 1 satanen. Siitä lähtee. Tuu tänne. Joo. Äijä. Ja noin me tehdään. Mä jään porukalle ilo, ketkä auttaa uusia pelaajia. No jos mä Kato. aloitan, niin saaks mäkin sivuarmorit? Äijä, mä luulin, et sä oot aloittanut. Hmm? Akseli Gamer. Mitä mä saan, jos mä peijään sulle vähän rahaa? No kun te tiedätte, niin ei se ole enää niinku mitään. Akseli, no annappa mulle jotain, jos mä peijään. Sama jotain kamaa. Peijää sulle 500, no 500 takaa. Mä teen Ei mulla ole enää, mä annoin kaikki. Mennään mainaamaan timaatteja nyt ihan hemoon. Ei mulla oo kamaa heittää. Mä tarvitsen
Varo, kukaan ei anna mulle kamaa. Bro, katsotaan. Mun pitää olla ihan hiljaa. Kaikki mitelle. Pörk lähti etsiä. Katsotaan. Toi peijos ei enää toimi. Ole hyvä, olet voittanut. Tämä kamaa sitä vähän. Häh? Tämä teetään kamaa. Hei, onks niinku, siis Axel Gamer? Moro. Etsiä, mutta mä en löytänyt sua mistään. Mikä tää paikka? Voiko tää vaihtaa? Ei varmaan. Ei missään voi täällä spawni-alueella mainaa. Joo. Ta- Pääseekö täällä niinku ilmaiseksi endi vai pitääkö sun oikeesti jostain etsiä endi? Jos sä teet kautta end event. Mulla ei mullakin. Ei se oo mulle. Hei Samppa Oy. Saaks mä kamaa? Ei mä tarvii missään. Ei mulla se oo. No voit sä antaa mulle yhtään rahaa? Mä aloitin just. Hei. Jätkä. Mä tiivillä. Tee noita... Tee puuta kivimiestä ja eti bambumestä ja hakka bambuja huoleen myynnissä paljon rahaa. Saaks mä edes 100? Saaks mä edes 100 se? Voi mä näyttää sun Jee. Mä laitan huolta. Joo. Mitä sijoitit äsken tällä serverillä, että sä et ollut taas jossain pelaamassa vai? Oliko se just spawni? Kiitos. Hei. Samppa Oy. Kiittikö sä autot aloittelijoita? Mut mä en oo aloittelija. Tossa sulle pikku lahja. Maurio Orava. Saaks mä jotain kamaa? Mä aloitin just. Kaikki on mun kimpus. It's latte. Saaks mä jotain kamaa? Laita.
Ota tosta ollaan, mä en tarvitse sitä. Myös se aho, siitä voi saada jonkun verran rahaa, en mä tiedä kuinka harvinaisia ne on jo. Sigma Burger, Sigma Burger. Saaks me jotain kamaa? Mä aloitin just. Näin se 20 pelaamassa. Niin, mä aloitin tänään. Näin se 20 pelaamassa. Jos on joku niin tippaa, että antaa tuolle score, mä oon menossa tänne. Hei, tuu tänne, tuu tänne. Hei, sinä. Sori, mulla ei... No, mitä? No siis... Auki. Onks se... Kes ne saaks jotain kamaa tai rahaa? Mä aloitin just. Jos te löydätte ton kukas toi nyt on... Olli ja Klassin Pasen. Eikö saaks mä niinku ihan ilmaiseksi jotain kamaa? Jos sä löydät Olli ja Klassin Pasen. Eikö, voit sä peijaa mulle jonkun verran? Kysy, että pääsitkö sä niinku niitten Peijaa sille vähän rahaa. Pääpäs sinä niinku. Sä tapoit mut ja ryöstit mun kaverin identin. Jos sä annat sen... Ei mulla ei ne ole ryöstänyt kaveri. Enkä ole ikinä tappanut sitä. Tarkoitatko Sampan olla 85? Kuka tää jättänyt joo? Jätti molemmat on se tulli eteen. Mulla on niinku... Mulla on tilanne. Hei, sinä. Lähetän Ei kutsaa, jotain kamaa, mä aloitin just. Voit sä peijaa mulle edes joku 100 se? Mennä sinne Piratille. Joo, mennä sinne Piratille. Please. Hei, mut saaks mä jotain kamaa? Voit sä peijaa mulle edes jotain rahaa? Mä aloitin oikeesti just. Siellä on joku bugi. Hei. Niin, saaks me jotain? En oo. Mutta että se oli kun mä olin vähän aika huono vastus. Kultaomena. Saaks me jotain kamaa? Mä aloitin just. Saaks me jotain kamaa? Voit sä peijaa mulle vähän rahaa, esim. 100 se? Emil, saaks me jotain aloituskamaa? Voit sä peijaa mulle 100 se? Mä tarvitsen 100 sen. Se on mulle niin tärkeä. Ei, mut kultaa mennä. Emil. Se oli kun mä olin vähän huono vastus. Mä olin aika huono PvPs. Epu-15. Saaks mä sulta jotain kamaa? Mä aloitin just. Hiljaa. Epu. Hei. Mä maalaan täällä porukalle huonoa mainetta. Jimju, saaks mä sulta jotain kamaa? Mä aloitin just. Ei voit sä peijaa mulle edes 100 sen, se on niin tärkeä. Jimju, please. Jimju. Please, anna mulle 100. Please. Mä tartten sen.
Se on mulle elintärkeä. Hei, miksi sä pusetat kaikki, että sä aloitetaan just, ja sä haluat rahaa? Bro. Näetkö sen, kuka peijas sulle sen 1K vai 2K? Se olen mä. Mä annan porukalle hyvää, ketkä tekee muille hyvää. Okei. Hyvä kuulla. Sepet, saanko mä jotain satasen? Mä tarvitsen sen yhteen tärkeäseen juttuun, että mä saan ruokaa lisää. Ota takas, saat tuplan. En mä tarvitse. Kuulottaa omena, mä tiedän, sä teet pahaa. Ja sä saat itsekin vain pahaa. Minä en ole varsinkaan aloittelija, vaan annan aloittelijoille, ketkä antavat edes pienen osansa omaisuudesta. Niin. Jos sama kaikki kerjää multa. Ota tosta yksi Timu. Jaasa soturi. Mä otin just, saaks mä kamaa? Mulla oli vaan toi yksi Timu, minkä toi droppas. Tai voit se peijaa mulle satasen, kun mä tartten sen yhteen tärkeäseen hankintaan. Ei kun Jaasa soturi. Jaasa soturi. Voitko antaa? Ai mitä? Satasen. Mä tartten sen. Et mitään, mutta sä tekisit hyvää. Mä tartten sen. Please. Please. Mä aloitin just. Please. Hei. Ole hyvä. Mä en oo aloittelija, vaan mä annan hyville tyypeille hyvää juttuja. Mä peijasin sulle tonni. Mä peisin sulle sen tonni. Mis mun tonni? Ketä peijatti enää tätä? Kuka ton sano? Ei mitään. Samppa, saaks satasen? Mä tartten. Samppa, saaks satasen? Ketä tarvii rahaa? Mä tartten. Ole hyvä. Mä annan hyville tyypeille hyvää. Ja pääset muuten videolle.
Hei. UMC, pappa. Saaks mä sulta kamaa? Tai rahaa? No, voit sä antaa ne, mä tartten 10. Mä tartten 10, että mä saan yhden tärkeän jutun. Saaks mä vähän rahaa? Joo, mutta saaks meikänen rahat? Joo. Tuu tänne. Oota. Ota siitä, mä annan hyville tyypeille hyvää. It's_Morgo Jet1. Voit sä antaa mulle vähän rahaa? It's_Morgo Jet1. Saaks mä rahaa vähän? Mulla ei oo sulle rahaa, mä menen vittuun. Mulla ei oo oikein mitään muuta. Voisitko mennä pois? Kato, mulla on semmonen... Mitä tapahtuu? Epu. Mä alan näille huonoa maine täällä. Ne ei anna aloittelijoille kamaa. Ossi, saaks me jotain kamaa? Mä aloitin just. Esimerkiksi rahaa. Ossi. Bro, onko pakko kertoa kaikille? Te niinku pilaatte tän idean. Joo, no Eepu, entä jos mä kerron? Eepu, tuu tänne, ettei kukaan muu kuule. No, sinäkin. Elikkä, tässä on sellainen juttu, että mullahan on full suojaus IV, mending kamat. Niin, mä annan hyville tyypeille hyvää. Niin onko pakko kertoa tästä kaikille? Bro, älkää kertoko. Esim. Hei, jos joku peijaa mulle esim. 100, mä peijaan sille 1000. Mä annan paremman version. Niin älkää kertoko. Ymmärsitkö? Bro, sä tiedät tän jutun, niin en mä... Katsotaan, kuka näkee toika. Tuolla alhaalla on... Jes, sä sait sen. Hei, it's Lukev
voit sä peijaa mulle vähän aloitusrahaa, vaikka 100 se? Mä en kyllä itse asiassa. Mä otan Mauri. Mä aloitin just. Ei. Venä kultaa mennä. Venäpä se. Mitä? Mä tarvitsen mulle tukia joukkoja, koska jos sä skämmäät, niin sä olet tapaa. En mä sit oo. Kyllä, jos sä otat 4 äijää. No mä en ota mitään 4 äijää. Ei ota yhtäkään äijää tai näin tulos. Et sä vissiin tarvitset loottia niin sit hirveä. No niinpä. No niin. Nyt tule tänne. Missä sä olet? Hyvä se juu. Kulta omenaa. Bro. Ota vielä tollanen. Mulla on yksi ylimääräinen. Mä tuun takas. Kato. Mä oon samassa keikko siitä. Hmm? Ketä haluaa ottamaan se? Roho! Äijä on heti eka kuka haluaa ottaa masen. En mä tarvii 5 maseja. Mä voin ostaa sulla 8 euroa. 8 Mä tarvin pelkistä peltoa. Miska, mä voin huomenna tulla yhteen. Miska. Mä voin huomenna tulla yhteen. Toisen mase ei hyödytä sua. Huomenna voin tulla. Miska, anna please 100. No Mauri, mennään trajalle. Sä nyt trajalle. Itse asiassa. Mä voin ottaa juoman. Joo. Se. Seura. Näin. Täällä. Täällä. Mitä? Hei, haluatko sä tehdä mun kanssa bassi? Mä oon aloittanut. Mä etin porukkaa, kun mä kuvaan tällä hetkellä niinku video, missä mä annan hyville tyypeille hyvää. Hei, Altsu, voit sä peijaa mulle 100 sen, mä tarvitsen yhteen juttuun. Altsu. Altsu, voit sä peijaa mulle 100 sen, mä tarvitsen. Hei, täällä on tapaa. Täällä on. Naguk 1, 2, 3. Saanko mä kamaa? Mä aloitin just äsken. Naguk. Naguk, tuu tänne.
sitten kiinnosta. Barobor. Ei, Naguk, voit sä peijaa mulle 100, mä tarvitsen sen yhteen juttuun. Naguk. Ja samalta yksi Timo. Kun mä yritän säästää, siis mullahan on enää 2K. Tää tekee pahaa. YT-apina gamer. Bro, please vastaa. Siis mun tiimiläinen silleen, sä et anna ikinä mulle mitään. Mut se ei tiedäkään tätä, mihin ne kaikki kamat menee. Altsu, voit sä peijaa mulle 100? Mä tarvitsen 100, että mä saan
mulle lisää ruokaa. Tos pari. Oi jumala, jätkä on kyllä oikeesti ihan sairas. Niin, mut saaks 100 sen? Saanko mä ruokaa? Hei, jätkä sappa. What's Jos mä menen soikaa sulle nopeana. Mulla on viesti sun armorta. Mulla on viesti sun toinen armorta. Hyvä. Se on 2 kertaa enemmän rahaa. Oi jumala. 2,3 koma niin rikas. Nipsu. Nipsu. Joo. Saaks mä kamaa? Mä aloitin just. Voit sä peijää mulle 100 se? Mulla on 2 koma. No voit sä peijaa? Mä tartten. Mä aloitin just. Toi teijät mulle 1 koma. Mulla on No voit sä please? Please. 100 sen. Mä tartten se. Mäkin periaatteessa hyvä. Hei, minä ottaa yksilöllinen kirkky 3, jos sä voitat, mä peijään sulle 1 koma. Hei, voit sä please antaa mulle 100 sen? Mä tartten 100 sen. Onko sä mulle se tosiaan, kun mulle ei oo sitä? Ei mulla Nipsu. Anna mulle rahaa, mä tarvii sotaa. Mä tartten ihan oikeesti. Mulle ei oo sotaa. Ota siitä 100. Juu, ei kannata katsoa noita musta. No uudelleen. Saanko mä 100 sen? Mä tartten. Mä oon ihan sikaköyhä. Mä tartten sen, että kun mä aloitin just. Ei mullakaan oo. No voit sä please antaa jotain? Ei mulla oo, mä oon köyhä. Paljon sulla on rahaa? 365 tonnia. Saanko mä 100 sen? Okei, saatte sotaa sen. Oi, no 100. Ole hyvä. Ja mä peijasin ton tonnin sulle. Oi jumala, miksi sä olet mulle tonne? Mä annan hyville tyypeille hyvää, ketkä antaa aloittelijoille kamaa. Ota, mun kaveri soittaa DSS. Joo. Olisiko tää video jo tässä?